Ja nythän tää auto käy ilman sitä lisäpumppua, minkä mä laitoin. Eli ei oo kaapelit kiinni ja nyt meni vähän huuruun noin mittarit, mutta öljypaineet tyhjäkäynnillä on 3 kiloa ja normaali lämmöt. Toi naftarimittari pidä paikkansa, kun siinä on vaihdettu tankki, niin sitä ei vielä kytketty niitä piuhoja, mutta se on testattu, että se kyllä toimii, mutta se olikohan silleen, mä oon virittänyt, että siellä on vielä niinku, koska on melkein varttitankki jäljellä, se näyttää nollaa, mutta toi on 250 litran tankki, eli siellä pitäisi olla kyllä soppaa. Sitten tästä tää toinen juttu, lähteekö tää vielä käyntiin? Eli sammutetaan tää. Sitkeästi käy. Jumalauta, joutuuko vaihtaa? Tän joutuu saatana tappaa vaihteella. Tapetaan vaihteella. Noin. Se on tapettu vaihteella ja sit katsotaan, oho. Onks mä virittä, tuoltaako se lähtee noin puhaltimet päälle? Joo! Hei, mä oon ruuvannut ihan väärin. Tuolta lähti noin puhaltimet päälle. Tuolta se puhaltaa. Sammutetaan pois pyöri. Ja sitten testasin myös senkin, niin tää lataa ihan normaalisti. Kaikki pelaa tässä autossa ihan normaalisti. Mutta nyt se jännittävä tehtävä. Lähteekö vielä uudestaan käyntiin, kun ilman... Oho. Ei ole vieläkään lisäpumppua päällä. Panetaan starttia. Sehän lähti raksuttaa. Kaikki pelittää niin kuin pitää, eli ylimääräistä polttoainepumppua, niin täytyy käyttää vaan ylimääräisenä silleen, että jos tulee jotain ilmausongelmia, niin kun toi käsipumppu ei toimi. Mä oon vaihtanut siihen itse sen käsipumpun, mutta siellä on vielä joku kalvo, mikä pitäisi vaihtaa, että tästä on käsipumpun toivoin. Mä totesin, että se on helpompaa kokeilla tuommoista ylimääräistä polttoainepumppua, jos se sillä lähtisi pelittää. Mut joo, lyödään vielä vehkeet kunnolla nippuun ja silleen. Se pelittää. Rock'n'roll! Haha!